Eli viimeinen ja 8. rasti meillä on kissaroikunta. Eli laita päkiät seinään, tartu käsillä muurista kiinni ja pyri viettämään aikaa siinä asennossa, etsimään semmonen mahdollisimman miellyttävä asento. Ja vedä hartiat pois korvista, ettei ne nouse tänne ylös asti. Haastavamman version saa, kun et otat tuolta takaa kiinni, vaan siirrät kädet tähän muurin etureunaan. Tää rupeaa olemaan kevyyttä, sen jälkeen voi koittaa roikkaa myös koukkukäsin tai vetää vaikka leukkeessa. Ja myös sivuliikettä voi harjoitella. Ja loppujen lopuksi yrittää päästä tästä kokonaan ylös.